Se oli vuos 82, sao palos lumi numenis, kun uni kumeni, mut ei niinku sitä luulisi. Oli kaunis brasileero tyttö raskaana, eikä kukaan aavistanut, ettei löytys vastaavaa. Ei perheen olot ollut missään nimes prameita, isä oli mekaanikko ja äiti on pelihameita. Tulevaisuuden kuvat tosin osin kaameita, kun rikkaudet oli lähinnä turhia haaveita. Foodispallo ainoa lelu, ei raha opiskelu, joten lapsi alko pelaa. Ja alko jengi kehu junnusarjat, paskamarjat, täs kiidis kuulas ne. Vaparit ja rankkarit, guess what, täs kiidi fudas ne. Agentit paikalle hurahteli, kun sade keli, mut isä niille turautteli. Rough niinku snautseri, kunnes vartutti ja vasta tuli oikee diili. Ja nyt seura on se Milanon puna musta tiimi. Light up the bong, Mr. Keith Armstrong. Kuka on maailmassa kaikkein paras futispelaaja? Kuka on maailmassa kaikkein paras futispelaaja? Paras lopettaa peli ja mennä himaa pelaa FIFA. Jumalten joo!